Nyt on treenit takana ennen aikaa jo ja miltä se tuntuu? Hyvin. Eitti kaksi treeniä oli tossa ja ensimmäiseen vähän päälle sekunnin pohjat ja toiseen 60 pohjat. Siinä oli vähän trafiikkia omalla nopealla kierroksella, mutta niin se tulee olemaan aikaa joskin, niin se pitää vaan pystyä ajaa sellaisessa välissä, että saa sen oman parhaan. Mutta vauhti riittää pohjiin, siinä ei ole mitään ihmeellistä. Näyttääkö se illalle sadetta? Se näyttää silleen, että aika jälkeen pitäisi sataa ja tosiaan ajetaan ensimmäisessä ryhmässä, on jaettu 2 ryhmään, niin ajetaan ensimmäisessä ryhmässä, siellä on eniten kovia nimiä niin sanotusti, niin kiva päästä pudottaa niitä ja pistää niitä takariviin niin lähdetään katsomaan mitä aikaa, jos saadaan aikaiseksi. Kyllä, päivitellään sitten sen jälkeen taas. Ehdottomasti.
No ei, mutta jos mä oon vittu 0 ajanut nyt ja vittu nyt menee joku 5, niin... No. Etkö oo tyytyväinen, vaikka vedit nopeamman? Ei ollut vauhtia. Ei ollut muillakaan. No niin, mutta oli suhteessa niillä enemmän kuin mulla. 40 lähti saatana, tää tuli aikaa lisää. Mä veikkaan, että se oli nyt se rengaspaine jotenkin. Tai sit se, että kun siinä on hinkattu niillä prätkillä niin paljon, niin se linja ei enää osu. Koska se tuntuu jotenkin vähän liukkaa, mutta samaan aikaan se tuntuu, että se ei vaan mennyt. Mut niin, kaikilla muillakin. Mut ei suhteessa. Eikö? Ei. Suhteessa mulla olisi pitänyt olla 60 pohja tohon. Mitä tehdään? Vaihdetaan boksia ja sarja ja... Mennään tonne teltalle tekemään. Kävele perässä. Joo. Niin katsastus voi määrätä, että vaihdetaan tiettyjä osia, niiden tiettyjä osia vastaan. Eli nyt vaihdetaan esimerkiksi toi älyboksi ja läppärunko. Onko se ennemmin sun aikana tälleen toimittu? Ei oo. Ei oo vielä omalle kohdalle osunut. Ootko kuullut, että ennen olisi tehty muille? Onko se niinku sen uuden moottorin takia lähinnä vai joku muu syy? En tiedä. Katsastuksella on oikeus siihen, niin katsastus saa tehdä se. Okei. Elikkä varmaankin otamme nokkapelin pois. Siltä lähdetään. Jumalauta, ihan uusi ilmanputsari, perkele. Oisit nyt antanut tohon, niin olis ilma kulkenut hyvin. Sitten kun nostetaan pois, niin pitää katsoa johon pitää ottaa se 2 Vaihtaako sähköt kanssa? Annat sivuleikkurit. Siellä niin autosarjassa, niin siellä ei ollut sitten näitä liittimiä. Siis mulla on tällä tavalla. Joo. Niin. Joo, eikö sun suihku jo? Joo. No niin, no joo. Sä voit sitten tuohon joku sarjaan laittaa siihen. Onko sillä huomenna niitä? Ei oo mitään. Sitä olisi hyvä saada tänään alta pois. Ilmoita ja tulee antaa meille ajakäyrä. Mites me tehdään, kun on tämmönen liitistä? Eli se tulee sulta jossakin. Se tulee tosta maanotuksesta. Tää on itse asiassa toi vedenlämpötila. Eiku flekki. Joo, flekki. Aivan vielä 1 minuutti 30 sekuntia. Täytyy sitten tehdä melkein hyppyjä. Sä oot itse tehnyt tuohon hyppyjä. Itse tehnyt tuohon. Joo, koska tossa oli muistaakseni, niin se on sen takia, että mä voin vaihtaa päittäin moottorin toiseen. Ja koska siinä ei ollut muistaakseni jotenkin samat liittimet tai jotain. Sitä ei saa vaan tehdä siksi. 1 minuutti vielä aivan. Sitten tätä hyppyjohtoa käyttää. Tätä. Mä meinaan sitä kohtaa.
aikaan bussissa 92 toimi lähtenyt, eli nemad korra käisid viimasest tuurist püstavad välja siis selliste suurte katsete vahedega. Niko Tikkinen on ees. Nad täpselt selles järjestusel on nad rajal, nii nagu nad on ka edetabelis. Oliko tässä on sitten taas erilainen? Numero 86 ja se sininen auto Niko Tikkinen on ensimmäinen, ei viimeinen. On yhdessä samaa kierrosta niin Tommi Viikalla kuin näin. Oli lähtenyt numero 92. Niko Tikkinen. Niin, tai mä teen siihen välikappaleen. Mä otan sen liittimen suoraan ja sitten mä teen tähän väliin pienen johdon ja samanlaisen liittimen. Sitten joku piikki tai joku. Mulle ei oo nyt kun... Yksi mukaan vielä. Taikka toinen vaihtoehto on kommentoida tuossa käyttöön. Ja katsotaan tuleeko siitä. Flekti on pakko laittaa. Niin on flekti, kun sitten saa. Eikö lämpötilanturi määrä flektin liikkeelle? Tässä on flekti. Se lähti muuten käyttöön. Ei se ole kauan. 3 kiskaussa. Ei uskota vauhtia, niin vaihdetaan osia. Keskeni virtaat sinne vähän eteen. 19,88 joka on parimainen. Antis Tikkisen. Onko joku rätis? Antis Tikkisen ja Rannan. Toi me keksittiin siihen. Niin, toi imee sen öljyn, niin se ei lähde lentää sieltä. No niin, eka päivä naulattu ja aika ei ole takana. Joo, aika on takana. Sieltä tuli paalu, mutta itse en ole todellakaan tyytyväinen tuohon aikaan jo suoritukseen. Vaikka sieltä nyt tuli pohjat, oman ryhmän, parin kypän pohjat ja molempien ryhmien nopein, mutta se oli aika heikko suoritus omasta mielestä. Ottaen huomioon koko viikonlopun reenit, mitä on ajettu, niin oma suoritustaso, niin mun mielestä oli aika pohjanoteraus. Noteraus sille, tai ainakin omasta mielestä, niin kuin, en mä missään vaiheessa tyytyväinen siihen, että kumminkin noin paljon se tavallaan vauhti tippui aikaa jo verrattuna sitten muihin. Et tietenkin muillakin tippui, mutta itsellä tippui enemmän, niin en ole siihen. Siihen on varmaan monia syitä ja nyt mietitään mikä se syy mahdollisesti oli ja lähdetään sitten ratkoa sitä. Datasta me nähdään hyvin paljon, että missä me jäätiin tavallaan enemmän verrattuna vaikka viime reeniin. Kyllä. Mitäs olette touhannut nyt siitä aika-ajojen jälkeen? Vähän siinä oli actionia. No joo, aika-ajojen jälkeen niin katsastus halusi ottaa meidät sivuun siitä ja meille vaihdettiin boksia sinne, älyboksia ja sitten kaasuläppärunkoa. Ne vaihdettiin, ne tuli tavallaan katsastukselta, eli katsastus on hommannut ne suoraan tehtaalta ja ne laitetaan niin valvotusti kiinni, että varmistetaan se, että niihin ei ole millään tavalla menty sisään tai siellä on mitään arvoja muutettu. Se on ihan normaali käytäntö, mutta ehkä vähän harvinaisempaa, että näin kumminkaan toimitaan, mutta nyt mä jouduin niin sanotusti sille listalle, ei se mitään, me ei ole toimintaan millään tavalla vaikuta, niin lähdetään huomenna ja kilpaa ja paras lähtökohta tietenkin paalu, mutta vähän harmittaa edelleen se, että mihin sitä vauhtia jäi sitten, mutta selvitetään nyt sitä sitten. Saat sä mennä testaamaan vielä tuota autoa, kun nyt sinne vaihdetaan osa vai pitääkö sun niin lähteä aivan tuntemattomalla osalla ja ei tiedä, että onko se edes ehjä se osa, niin pitääkö sun lähteä ajaa sellaisella osalla kilpaa vai saako sä testata sen? No siis me pyydettiin lupaa siihen, että saadaanko me, koska siinä on kumminkin kyseessä koko autoäly tai niin kuin moottoriälyt ja kaikki, niin eihän me voida tavallaan sillä vaan mennä kisaan, että se lähtee tuossa käyntiä varikolla vaikka ajaa ringin 2, vaan pyydettiin, että jos saadaan lupa ajaa ja jos aikataulu vaan mahtuu niin
käydään ajaa muutama rinki ja katsoa, että kaikki toimii, mutta ei siinä pitäisi olla mitään ihmeellistä, mutta hyvä se on kumminkin varmistaa, eikä sitten heti lähteä paaluutaan siellä, ei vaikka yhtäkkiä kaikki niin pytyt käykää tai jotain vastaavaa, että ei ole täydet tehot, niin hyvä se on silti käydä katsoa. Pystyt sä näkemään sen sit, jos sä saat pari kierrosta ajaa tai yhden täyden, eli periaatteessa melkein 2 siis tulee siinä vaiheessa, niin pystyt sä näkemään siinä niin lyhyessä ajassa, että toimiiko kaikki? No periaatteessa mä pystyn puolessa kierroksessa sen nähdä, mä pystyn vertaamaan dataa tavallaan sen puolikierrosta, että miten se on lähtenyt mutkasta ja tavallaan ottaa niin sanotusti raasti pelkäisen moottorin datan sieltä ja vertaa sen keskenään vaikka aikaisemman sessionin kierrokseen, niin siitä mä näen sen tavallaan suoraan. Ja tietenkin niin kun sen tuntee itse kuljettajana kanssa tosi hyvin. Et meneekö se niin sanotusti, nyt puhutaan kumminkin moottorista, niin se, että kulkeeko se, niin kyllä sen tuntee perssauksissa niin sanotusti. Eli jos se on nyt yhdellä kierroksella ok, niin se on sit ok? Kyllä. Joo, ei siellä pitäisi, kun kaikki liittimet vaan pysyy kiinni, kaikki on laitettu ja on nippusitellä nidottu, ei pääse roikkuun tai minnekään väliin, niin kyllä se, jos se toimii tossa, niin kyllä se toimii huomenkin, niin ei siinä mitään ihmeellistä siinä, mutta se, että edelleen vähän mysteeri, että mihin se vauhti sieltä aikaa just katosi, mutta selvitetään. Pääpäivä, kisapäivä. Kisapäivä. Mites? Aika-ajat meni ok, mutta siinä tuli vähän sitä osien vaihtoa ja sen seurauksena. Joo, vaihdettiin sieltä kaikki sähköt ja moottori, kaikki älyboksit, kaikki ja katsastaja sitten sanoi, että siellä on vääränlainen liitin. Puhutaan Flektin liittimestä. Se ei ole niin sanotusti originaali, koska originaalissa Flektin puolella on liitin ja johtosarjasta tulee apikot, joten toisin sanoen se ei pysy millään kiinni se liitin, niin me oltiin vaihdettu sitten siihen oikeanlainen liitin, mikä pysyy kiinni ja tästä seurauksena todennäköisesti se selvii nyt aamuaikana, mutta hylätään aika-ajosta ja silloin mä lähden ruudusta 27 ensimmäiseen kisaan. Se on vähän vielä auki, mitä siinä tulee, koska siinä kaikkien muiden mielestä se on ihan fine, paitsi katsastuksen mielestä, niin se jää nyt sitten nähtäväksi, mikä on se lopputulos siinä, koska minkäännäköistä hyötyä siinä ei ole. Eikä siinä ei ole ylimääräisiä johtoja eikä mitään niin siinä on tosiaan pelkästään se liitin vaihdettu niin sanotusti tarvikeliittimeen. Niin siitä katsastus oli jättänyt tuomaristolle hylkäysehdotuksen. Niin katsotaan mitä tuomaristo sitten siitä asiasta on mieltä, mutta ne tosiaan käsittelee sen tässä aamulla ja se varmaan menee justiinsa tuohon ennen kisan lähtöön, niin tulee se päätös, että miten ne tulkitsee sen asian. No, säännöt on säännöt ja tästä taas opitaan jotain. Joo. Milläs taktiikalla, jos lähdet ruudusta 27? No, se on se perinteinen, että aina kun on paikka, niin mennään ohi ja koko ajan yritetään vetää mahdollisimman kovaa. Ja mä tiedän, että varsinkin jos on kuiva, niin varmasti sitä vauhtia löytyy sen verran, että mä en näe minä mahdottomuutena, vaikka voittaisikin. Tietenkin se vaatii tuuria, mutta tuurikin pitää ansaita ja vauhti on hyvä ja tietenkin kaikkea voi sattua, mutta kisa on kumminkin pitkä, se on 12 kierrosta ja jos mä keskimäärin olin puoli sekuntia nopeampi kuin kärki niin kierroksella tuossa reeneissä ja mä pystyin itse ajaa koko ajan 10 sisään niitä aikoja ja kärjellä sitten taas heitti siellä välillä puolella sekunnilla, niin mä näen, että se on mun vahvuus siinä mielessä, mutta tietenkin sieltä joutuu ekoilla kierroksilla ohittelemaan huomattavasti hitaampiin, niin siinä on oma elementti, miten niistä päästään ohi ja jääkö joku kampeamaan ja eikö joku kato jossain ohituksessa peiliin ja sitä kautta vaikka vähän osuu ja menee sitten jotain rikki, mutta yritetään ajaa puhas ajo ja mä en näe mitään muuta vaihtoehtoa kuin voitto. Sitä nyt lähdetään hakemaan. Ei mitään. 11:10 lähtee, eli vajaa 2 tuntia, reilu 1,5 tuntia lähtee. Kyllä.
Yeah. please. Vittu! Vittu! Miten se nyt sen päätyi? Viimeiseksi kolmanneksi vittu. Oli homma. Sai tehdä töitä. Vähän muutama tyhmä virhe olisi varmaan voittanut, vaikka lähti jarrut lopussa, mutta ei siinä mitään. Ei mitään. Nopein aika ykköseltä ja reis kakkoselta. Kolmas sija Arto Ojaranta. Mikä täällä on kolme? Tää. Ei oo tuttu toi kolmonen, vaan toi ykkönen. Teine koht selles klassis, toinen sija Leevi Lintokanto. Onko se oikein? Ja Legends Pro-klassi võitja, Legends Pro-luokan voitaja Henri Tuomala. Hyvä oli. Need olid siis võitjad klasside kaupa. Millä fiiliksellä viimeiseen kisaan päälle? Hyvillä fiiliksi lähdetään paalulta ja voidaan ottaa vähän huono lähtö. Yritetään hyvää, mutta kunhan ei vaan tule paras lähtö, niin se on pääasia. Startista kärkeä ja ekat kierrokset kovaa ja sitten vähän katsotaan mikä tilanne.
Race 2 ajettu. Nyt on Race 2 ajettu. Lähtö oli tosi huono. Oma mukaan mä otin niin varmasti kun mä vaan sain se, ettei se vaan tuu paras lähtöä tai mitään. Siinä mä hävisin parisia ja sitten eka kova jarru mentiin, niin etupyörät lukkoon, ei ollut takan ketään, niin se vähän vaikeutti, mutta onneksi ajettiin safety perässä pitkään niin ei joutunut sitä ajaa niin sanotusti kovaa jarrua kovin paljon, niin se helpotti. Ja pari vähän semmoista ehkä onnenkantamoista kikkaa tuossa tuli käytettyä, niin päästiin kärkeen ja voitettiin. Se kruunasi hienosti koko viikonloppu. Jatkuuko pistestilanne sarjakärjessä? Joo, ehdottomasti kärjessä ja voi olla nyt, että ihan muutaman pisteen päässyt mestaruus, niin nyt ei ratkennut vielä täällä, kun ei tullut tuplavoittoa, mutta mennään tällä. Yes. Kolmas kohta, Henri Tuomala. Ja kuna Henri Tuomala läheb kohe järgmisesse starti, siis võetakse tema auhind siit ära. Teine koht, Toni Lähtemägi. Olis mennyt se keskipistepalli kokeilemaan. Tekit melkein. Ois mennyt. Ojaranta on ihan helpolla aina. Mulla ei ole takajarroja, niin joutuu vähän taistelemaan, mutta hyvä, että tuli safety car. Voittaja Arto Ojaranta. On se kova. Kiitos. Ei kastele. Mä lähden Ruotsiin, niin mulla ei pukuu muuta. Ja Pereoptikka poolt siis eri auhind ka klassi võitja. Thank you. Kippistellään, eikö ole? Joo.